Morjesta, morjesta katselijat ja kuulijat. Tämä on Tekijäkäst, Suomen kovimpien tekijöiden podcast, ja mun nimi on Suihkosen Aatu. Morjesta, morjesta munkin puolesta. Häkkisetu tällä puolella. Ja vierana meillä on tänään omien sanojensa mukaan brutaali, rehellinen sarjaepäonnistuja Kim Väisänen, niin tervetuloa. Ja heippa kaikille. Kiitoksia, kun saatiin sut tänne vieraaksi, tai oikeastaan suostui tulemaan, että kerrankin näinpä, että osa yrittää meille tuppaantua, mutta sut melkein onko piti ihan pakottaa. Onko oikeasti joku yrittänyt tänne? Kyllä, yllättävän moni. Että. Joku viestintätoimisto, että kun en saa kenellekään muulle, niin Tekijäkästiin jo, että ne ottaa vähän huonommatkin tapaukset. On se vissi sitten kuitenkin rehellinen kaveri. Kyllä, just näin. Mut meillä on pari lämmittelykysymystä, ja mukava, kun kerrankin saatiin ainakin omasta mielestä rehellinen miestä studioon, mutta mitä sano Scarface, että minä kerron teille totuuden myös silloin, kun minä valehtelen. Niin. Kyllä. Just näin. Mut pari lämmittelykysymystä, niin tuossa joku semmoinen otsikko tuli vastaan, että Suomen ärsyttävin startup-sijoittaja, niin minkä takia sua mietitään tämmöisenä tittelillä? Se on varmaan totta. Kaikki, mikä on kirjoitettu Helsingin Sanomia, on pakko olla totta. Eikö se näin mene? Näin se menee. Suomessa olisi parasta, että ensinnäkään ei olisi jäänyt mitään sukan varten, eli ei olisi taloudellista menestystä, ja vielä parempi olisi, jos ei olisi mielipiteitä. Minulla ei kävi kyllä molempia. Se on. Siitä se varmaan siis koostuu. Kyllä, se on aika napakka. Onko se ollut niin tästä suorasanaisuudesta, joka tuntuu, että Suomessa ei välttämättä tykätä siitä, että puhutaan suoraan? Itse asiassa näin todella hyvän vitsin ihan äskettäin, tai meemin. Siinä oli, että ihminen oli työpaikka haastattelussa, ja sitten aina kysyi, että mikä on sun heikkous. Sitten se haastattelija sanoi, että mä olen liian rehellinen. Sitten haastattelija sanoi, että eihän tuo mikään heikkous. Niin sitten se kaveri vastaa, mua ei vittu kiinnosta sun mielipide yhtään. Niin joskus tulee ehkä sanottua niin. Onko sulla koskaan ollut minkälaista filtteriä? On mulla filtteriä, siis kutsun itseni sarja epäonnistujaksi. Olen käynyt muutamissa puhetilaisuuksissa, jonkun verran tämän puhuja keikkaa niin sanotusti. Ja olin kesällä tyhjällä pesäpalloareenalla. Siellä oli joku pesäpallon suurleiri, ja siellä oli sitten moderaattori tai vetäjä, mikä se on hosti. Ja hän kysyi, naishenkilö kysyi erittäin hyvän kysymyksen, että kutsut sä itse asiassa sarja epäonnistujaksi, että milloin olet epäonnistunut eniten, tai mikä on suuri epäonnistuminen. Jotenkin se tuli mulle vaan yhtäkkiä päähän, että kyllä suurimmat epäonnistumat on se, että mä oon ollut epäasiallinen ihmisiä kohtaan. Että kyllä ne harmittaa, mutta ei aina se, että sanoo suoraan, niin ei se ole epäasiallista. Mm. Että pitää vähän katsoa, kenelle sanoo ja mitä. Ja olen tässä nyt oppinut, että esimerkiksi itse, mä oon siis setämies, niin itseäni huomattavasti nuorelle naisille ei kannata sanoa ihan mitä tahansa. Eikä me nyt puhu mitään, että se olisi niinku seksuaalista häirintää. Vaan tuokin voi ajatella väärällä tavalla, jos niin, haluaa. Että, niin. Tai melkein kaiken voi ajatella. Mutta ei kannata sanoa, esimerkiksi joku tulee tilaa, että hei, mulla on hyviä uutisia. Niin sanotaan, hei, ootko raskaana? Älkää sanoko sitä. Siitä on code of conduct rikos, ja siitä sitten joudutaan niinku pyöreän pöydän ääreen. On kokemusta tämmöistä. On kokemusta. Ehkä joissakin tapauksissa joutuu vähän niin kuin silottelemaan. Yeah. Ei aina kannata olla helvetin rasittava hauska. Niin. Jos tehtäisiin tämmöinen vakava podcast, sitä ei yhtään kertaa naureta. Se voi olla vähän haastavaa jopa. Luin myös jonkun jutun, että olit sanonut, oliko nyt tässä Leijonaluola sydämissä, että Sarasvo on Jari on huomiohuora, niin minkä takia? Ei, kun mä sanoin, että minä olen huomiohuora ja Jari on kanssa. Okay. Jari on käyttänyt, se Jarista erittäin hyvä luonnehdinta itsestään, niin sehän pätee myös minuun. Ja kun eilen oli kirjamessuilla haastateltavana, minua vituuttaa se, että minä en ole vielä päässyt 4 tietokirjalla itse lavalle, vaan pääsin vaan niin kuin säälistä, tehtävät sääliplayerit, niin pääsin säälistä lavalle, koska oli kirjoittu kirja, jossa mä olin mukana, jonka kirjan nimi oli Menesty kuin mies. Eikö aika provosoiva? Kirjailija oli naiskirjailija, joka oli aikaisemmin kirjoittanut kirjan Vaurastu kuin nainen. Ja hän teki siihen jatkumon. Ja sitten se haastatteli ja kysyi, että miksi sä oot kirjassa. Mä sanoin, sen takia, kun mä oon huomiohuora. Niin, eli se oli kuitenkin loppupeleissä kehu. No, niin, ehkä terminä vähän huono. Mut korostaa pointtia. Niin, mä en tiedä, että huomio seksityöläinen ei kuulostaisi yhtään samalta.
Siinä no, voin just sanoa, että se no niin, en tiedä siitä sitten. Miten varmasti niin moni kuulija sut tietää ja tunnistaa. No ei kovin moni, mutta äitin lisäksi pari muuta. Niin, kerro kuitenkin ihan vähän semmoinen, niin että kuka oikein on, että mistä niin lähtöisin, miten ehkä niin enemmänkin tuo niin yrittäjyyden alkutaivalle, että miksi tähän hommaan niin alun perin lähti? Jos haluaa antaa Suomessa itsestä älykkään kuvan, niin aina kannattaa siterata Tuntematonta sotilasta tai jotakin muuta klassikkoteosta, että etkö se minua tunne, että minä olen entinen pieryrittäjä Pohjois-Karjalasta, nykyinen suurpääoman Manne Kiini. Eli minulla on semmoinen hyvin perinteinen tausta tähän nykyiseen duuniin, eli minä olen startup-sijoittaja käytännössä, niin minä olen yrittäjä ja yritin aika pitkään, aloitin 96 ja enemmän tuli rahaa heti 2014, että sitä voi laskea, että se on 18 vuotta. Ja sen jälkeen, kun tuli niin sanotusti sukan varteen vähän täytettä, niin sitten siirryin pöydän toiselle puolelle, eli rupesin startup-sijoittajaksi. En kutsu itseni enkeliksi. Jotkut saattaa kutsua sijoittaja saatanaksi, mutta siis en kutsu itseni enkeliksi, koska mun mielestä enkeli monesti tekee myös aika paljon duunia firmojen kanssa. Mä teen osan firmojen kanssa teen duunia ja osan ihan vaan niin sanotusti finanssisijoituksia, eli mä laitan rahaa firmoihin. Mutta jos summataan, niin olin yrittäjä ja sitten mulle kävi kuin Anakin Skywalkerille, eli menin pimeälle puolelle, rupesin niin kuin sijoittamaan niihin aloittaviin firmoihin. Mä oon sijoittanut tällä hetkellä noin 50 firmaa. Yli 100 rahoituskierroksella, yli 8 numeroisen summan rahaa. Et kyllä tässä on niinku tahkoa väännetty. Jonkin verran riskiä mukana. Niin on tässä riskiä. Siis just, oppeja. Oppeja on tullut. Aina sanotaan, että tee aina uusia virheitä. Kyllä tulee tehtyä samoinkin virheitä aika monta kertaa. Mikä on ollut sellainen tyypillisin virhe, pakko kysyä? Tyypillinen virhe, no nyt mä vähemmän sorun siihen, mutta kaksi tyypillistä virheitä. Sä et lähdet pelkkään ideaan mukaan. Että jollakin on idea, että hei, mulla on helvetin hyvä idea. No, lähdetäänpäs mukaan. Eihän idealla mitään arvoa. Idean arvo on nolla. Esimerkiksi tämä podcasti, missä me nyt ollaan, niin sen arvo on nolla, mikäli sitä ei tehdä. Ei buukata vieraita, hommata näitä hienoja laitteita, mitä meillä on täällä, editoida sitä ja tehdä kaikkea tätä duunia, ja sitten saada vielä tuupattua se jollekin alustalle. Ilman sitä idean arvo on nolla. Tosin tämän arvo voi olla nolla myös siellä, kun tehnyt kaiken. Todennäköisesti ainakin. Varmaan Miinuksellakin. Henkilöbrändi tuli heti hitti. Kyllä. Jos sitä olikaan. Mutta. Joo, se on yksi. Eli lähtee idean mukaan, yritän välttää sitä viimeiseen asti. Ja toinen on se, että lähdet johonkin, joka on liian pientä. Et puhutaan sellainen ammattitermi TAMMI, Total Addressable Market. Niin pääomasijoittajat, oikeat pääomasijoittajat, niin ei ne lähde mihinkään, mikä ei ole niin kuin miljardibisnes niin kuin lähtökohtaisesti. Että jos sä saat miljardibisneksestä 1%, niin se on 10 miljoonaa. Että ei se vielä niin kuin iso bisnes ole. Että jotkut bisnekset eivät ole sijoittajabisneksiä, mutta ne on erittäin hyviä yrittäjäbisneksiä, jotka sitten voi rahoittaa esimerkiksi niin kuin paikallinen osuuspankki. Että niin kuin sen mä oon oppinut, että ei kannata lähteä junior jääkiekon tilastopalveluun, total addressable market on niin kuin 3 miljoonaa. Suoraan NRin periaatteessa. Joo, ei et olisi menty NRin, hyvä kun päästiin Kuopioon. Onko tästäkin kokemusta? 257 tonnia tuli pataa. Oliko niin kuin ihan alkuvaiheella vai? Se oli sijoitin hyvä idea. Hyvä idea olemattoman markkinaan. Älkää sijoittako hyvä idea ja olemattoman markkinoille. Kyllä, upsidea täytyy olla, mutta hei, sitä ihan sun yrittäjyyden alkuvaiheesta pitää kysyä. Kun mä rupean itkettämään, kun sä kysyit alkuvaiheesta. Kyllä, kun jossain kuulin semmoisen, että sanoit, että eka tuli 200 tonnia niin sanotusti takkiin, vähän niin kuin minttua, niin, ja se pani yrittämään. Niin joo, se on totta, että me silloin se yhtiökumppanin kanssa perustettiin firma, ekana nimellä Finland's Innovation, Suomen innovaatiot. Tosi innovatiivinen. Joo, no PRH ei hyväksynyt, nehän nauroi housunsa ruskeiksi, että te olette kaksi kaveria Joensuusta, tehdään tuommoista nimeä voi Suomen innovaatiot. Niin sitten me muutettiin se kansainvälisemmin muuten Karelian Innovations, eli pienennettiin ja se meni läpi. Ja sitten tehtiin siinä niin kuin ekana auton lohkalämmittimen kaukoohjausjärjestelmää ja perseellehän se meni ja siitä jäi sitten omalle nimellekin jonkun verran velkaa. Kyllä se on, niin kuin nälkä pistää suden juoksemaan ja yrittäjä yrittämään. Ja sitten seuraavakin prokkis oli huono. Sitten siirryttiin tiedonhävitykseen, joka oli ihan ok prokkis. Mikä oli se siinä välissä? Tietokoneiden lukituslaite nimeltä Protecto.
Okei, mutta sieltäkin tuli matkan varrella tärkeitä oppeja. Kyllä, ja itse asiassa tänään sanoin yhdessä tilaisuudessa, tätä nauhoitetaan siis iltapäivällä, niin ampupäivän puolella sanoin, että mikäli mulla olisi silloin, kun mä ryhdyin yrittäjäksi, josta on nyt 27 vuotta, mikäli mulla olisi ollut silloin tämä nykyinen tietotaito ja kokemus, mä en olisi ikinä ryhtynyt yrittäjäksi. Mä olisin tehnyt ihan jotain muuta. Kyllä tuolta mietittiinkin itse asiassa, kun mietittiin, että mistä tänään jutellaan, niin oot puhunut tavallaan siitä, en muista nyt sanoja tarkkaan, mutta että vihaatte tämä, onko yrittäjyyshypeä? Pöhinää. Pöhinä on perseestä, niin Suomessa on semmoinen vanha sanottu, paljon poruja, vähän villoja, niin semmoinen niin kuin pöhinä on sitä, että pöhistää, mutta mitä ei tapahdu. Mm. Ja muistakaa, että juoksemisen ja juoksentelun välillä on ero. Ja muista, pöhinä on juoksentelua, ja sitten taas niin kuin yrittäminen on juoksemista. Ismo Leikolalla taitaa olla tuosta semmoinen sketsipätkäkin, missä käsittelee suomen kieltä, että Suomessa on tämmöinen jännä kieli, kun pystyy seisoskella. Tai vähän niin kuin olevinaan seisoo, mutta seisoskelee. Joo, niin, tai ei ui, vaan uiskentelee. Niin, kyllä. Ja mulla on tästä, mä olin siis lukioikäisenä, niin rupesin uimaan. En mä uinut missään seurassa, vaan kävin ihan yksinään uimassa. Ja ne kerrot, kun mä päätin, että tänään mä uin 2 kilometriä, joka oli se mun perusmatka, niin mä uin 2 kilometriä. Saatoin uida joskus 100 metriä yli tai ehkä jopa 200 metriä, mutta ikinä en uinut 900, koska tavoite oli 2. Niinä päivinä, kun mä menin, että tänään nyt minä vaan uiskentelen, niin mä huomasin 2 tunnin jälkeen, että mä oon sen verran vanha, että silloin oli vielä saunassa sotaveteraani. Mä olin istunut 3 kertaa saunassa ja uinut 500 metriä ja kuullut hauskoja tarinoita. Niin se on uiskentelua. Pöhinä ei ole yrittämistä, yrittäminen on yrittämistä ja se on juoksemista tai uimista. Mm, et se, ja enemmänkin maratoni kuin sprintti, onko näin? Joo, kyllä se on niin kuin, yrittäminen on prosessi. Et mä oon huomannut, että elämässä auttaa valtavasti se, että ymmärtää mikä on projekti ja mikä on prosessi. Ja projekti on lyhyt ajankestollinen juttu, joka tehdään ja sitten se päättyy. Niin yrittäminen on prosessi, jonka sisällä on jotakin projektia. Esimerkiksi vaikka rahan reisausprojekti. Mm. Sullakin kuitenkin alussa, jos ymmärsin oikein, niin se oli vähän tämmöinen eka projekti, josta sitten tuli prosessi. Oliko näin? Joo, mä lähdin yrittämään silleen, että no kokeillaan nyt tätä, että ei kannata ryhtyä pessimistiksi, ei sitä kumminkaan mitään tule. Ja lähdin kokeilemaan sitä ja sillä tiellä ollaan. Eikä mua nyt kukaan enää palkkaiskaan, että mä oon täysin saastunut. Mitenkä paljon sulla oli kokemusta? Tai montako vuotta esimerkiksi meni, että löytyi sitten hyvä idea ja hyvä tämmöinen yritys, mitä lähtee kasvattamaan? Niin, mä luulin, että jos mä 96 aloitettu, niin sitten että me siirryttiin tiedonhävitykseen, niin se oli niin kuin vuosituhannen vaihteessa, että se 4 vuotta oli ihan täysi. Korpivaellusta, sitten kun sellaisen yhtiökumppanin kanssa, sillä oli sitten auto, niin se asui vähän musta kauempaa, niin se otti mut kyytiin. Ei meillä ole mitään ideaa, miksi me mennään toimistolle. Miksi helvetissä me mennään toimistolle? Mitä me tehdään sille? Nyt ei ole sitä ongelmaa, että ei päivät täyttyisi. Sitä mä mietin, että mitä mä oon tehnyt väärin. Ihan napakan täysiä päiviä on tälläkin hetkellä vielä niin kuin elämässä niin sanotusti, et vaikka ei olisi ihan pakko. Mikä sinne sitten on? Se on luonnevika. Hmm. Kyllä mä olin viime viikon syyslomalla ja kyllä syysloma on paljon mukavampi kuin työ. Sitten seuraavana on joululoma ja sekin on paljon mukavampi kuin työ. Mutta siis, että onhan se kiva tehdä jotakin. Niin, ja on siinä varmaan se, että jos se olisi koko ajan sitä syystä joulumaa, niin sitten se ei välttämättä tuntuisi enää sieltä. Joo, ja sitten mä oon siis huomannut, että kyllä niin kuin aika moni, joka niin kuin tekee jonkunnäköisen exitin, että no nyt mä jään niin kuin pelaille golfia, niin kyllä ne 3 kuukauden päästä tulee koputtelemaan, että olisiko jotakin. Ja mulla on yksi entinen työntekijä, niin se teki ihan ok exitin. Ja Samille terveisiä, nimi ei muutettu. Ja nyt kun sillä ei ole sitä omaa firmaa, niin kyllähän se vähän hyppii mun mielestä seinille. Et kyllä me ollaan varmaan sen vaimon kanssa samaa mieltä. Et ihan hyvä, että Samilla olisi päivä duuni. Sullakin oli 2 vuotta vissiin, olisit perheen kanssa vai eikö sulla ollut 2 myöskin? Niin, tai siis Suomessahan on semmoinen hieno juttu, että kun miehet on aika nihkeästi kotona, siis lasten kanssa, niin mä olin 1 vuoden ja 2 kuukautta lasten kanssa. Ja itse asiassa meni aika hyvin, että niin kuin muutaman vuoden terapialle lapsetkin toipui siitä isän kanssa vietetystä ajasta.
Niin, niin minuahan pidetään niin kuin championa siinä, että mä olen ollut pitemmän pätkän kotona lasten kanssa. Jos joku nainen on vuosi ja kaksi kuukautta lapsen kanssa, niin se on ihan normi juttu. Mm. Että se on täysin niin kuin kallellaan. Ja sitten kun mä noin 50, niin sitten mä kysyn aina, kun keskustellaan porukassa, että hei, miten pitkään olet ollut lapsen kanssa kotona? Sitten tuli, en mä kato, silloin oli just firman rakennusvaihe, niin ei pystynyt, en pitänyt isyyslomaa ollenkaan. Että yhdellä vaivaisella vuodella kahdella kuukaudella, niin sä niin kuin oot parempi, ihan ainakin pitempään ollut kuin 99,9% muista esistä. Isompi effortti. Oliko se hieno juttu siis se, että niin ei ole niitä isyyslomia, vai kun sanoit, että Suomessa on semmoinen hieno juttu, niin vai onko se se, että sä pystyt olemaan? Se on mulle hieno juttu, että siellä reilulla vuodella mä pystyn niin kuin olemaan sankari. Ei se mitään, siis mä olin vaan lasten kanssa kotona. Meillä oli viikko-ohjelma. Maanantaiaamuna lähdettiin Aadan kanssa uimaan. Uiskentelemaan vai uimaan? Siis mäkellä rinteen lämpimään altaan. Se ihana oli kuule siellä, sitten istuskeltiin saunassa ja sitten mentiin yläkertaan uppopullaan kahveille. Ympyrää tietyllä tavalla sulkeutui kuitenkin. Joo, uinnista lähdettiin. Niin. Joo, sinne se sulkeutui. Ja sitten jännä homma, että silloin tuli aina sen lounasaikaan tuli saamenkieliset uutiset. Sitten mä päättelin siitä, että saamenkielestä on joko helvetin riitasa yhteisö, tai sitten Yleisradio haluaa esittää heidät helvetin riitasena yhteisönä, koska ne saamenkieliset uutista oli aina, että joku oli haastanut jonkun ja joku oli perseellä ja ei ollut päälle ja saatu pystyä. Mä mietin, että niitä on kumminkin vaan niin kuin yhteensä 10 000, että miten helvetissä te saatte noin paljon ongelmia aikaiseksi. Saamelaisille terveisiä, että siinä tuli taas. Tämä varmaan leikataan pois. Se on niin kuin limiinkään, ei sielläkään olekaan. Tuntuu, että sielläkin on kaikennäköistä, mutta sitä ei sen enempää. Joo, Puolangan pessimistipäivät on kumminkin tammikuun ensimmäistä joulukuun viimeiseen päivään. Vittu, tämä on kyllä niin suomalainen juttu. Muistakaa, että unelmat ovat pettymysten kivijalka. Kyllä. Kyllä. Mut unelmat ovat pettymysten kivijalka. Niin, ei kannata unelmoida, petyt kumminkin. Niin. Tätä on vähän sama kuin yrittäminen Savossa, niin kysytään, että miten sä sinäkin yrität. Joo. Sekin yritti olla semmoinen yrittäjä. Joo, minä olen syntynyt Tuusniemellä, eli minä olen sudetti savolainen. Kyllä. Mä olen syntynyt jostakin läheltä siinä. Suonenjoella, että on siinä vähän väljemmillä vesillä, että. Niin. Kaveri, sentään suuri. Kaveri on ihan mansika, kuten huomaat. Kyllä. Näin se on. Miten hei, yrittämiseen liittyy kaikkia myyttejä ja ennakkoluuloja, niin mikä on sun mielestä isoin myytti yrittäjyyden ympärillä tai semmoinen ennakkoluulo? Niin, se on semmoinen vapauden harha. Rupeat yrittäjäksi, niin saat itse valita ne 14 tuntia vuorokaudesta, mitkä teet töitä. Et monihan lähtee yrittämään, että se kuvittelee, että mä saan vapautta tehdä asioita. Kyllä se voi osittain pienesti pitää paikkansa, mutta kannattaa pitää mieleen, että yrittäjä, jos joku kouluttaa, niin se on markkina. Eli kun puhutaan markkinataloudesta, niin siellä on muutamia muukin yrittäjä. Joku saattaa yrittää vähän enemmän. Ja sitten se vapaus rupeekin kaventumaan. Jos ei ole ollenkaan riskinsietokykyä, eikä ole ollenkaan omaa aloitteisuutta, niin silloin ei kannata ryhtyä yrittäjäksi, koska yrittäminen on kumminkin loppujen lopuksi niin kuin riskejä ja itse tekemistä, ainakin alussa, kun sä oot yksinään. Et harvoja firmoja perustetaan. Nyt meitä on 10 henkeä, että me perustetaan tässä firma. Kukaan ei perusta suuryritystä. Perustetaan pieniä yrityksiä, joista kasvaa keskikokoisia yrityksiä, joista kasvaa suuryrityksiä. Joistakin suuryrityksistä tulee pieniä yrityksiä. Mutta hyvin harvasta pienestä yrityksestä tulee suuryritys. Että se niin kuin vapauden rajattomuus yrittämisessä, niin kyllä se harhaa on. Et sulla on niin kuin budjettirajoite ja pari muuta rajoitetta. Ei ole enää 8-4, vaan 2-4-7. No ei. Jaa, ja sitten toinen, jos tuosta lähdetään, niin se voi myös kääntää toisinpäin, että pitää olla epämukavuusalueella. Näyttäkää mulle ihminen, joka on monta vuotta kellon ympäri epämukavuusalueelle. Mä näytän ihmisen, joka on lataamossa. Että ei kukaan jaksa loputtomiin sitä. Ja niin kuin äärimmäinen esimerkki epämukavuusalueella on tietysti sotaa, jossa ihmiset joutuu pelkäämään oikeasti, että lähteekö henki vai ei ja tuleeko tykistökeskus. Kun sä oot monta vuotta siellä, niin ei sieltä yleensä terveitä ihmisiä tule pois. Että niin kuin joskus joutuu, mä itse sanon, että joutuu pistemäisesti venymään. Ja yrittämisen alkuvaiheessa varsinkin monesti joutuu pistemäisesti venymään.
Mutta jos sä joudut pysyvästi koko ajan venymään epämukavuusalueelle, niin sitten sä niin kuin palat loppuun. Ja se on niin kuin ihan hirveä paikka. Tiedän itse todella paljon. Niin kuin, sulla on vissi henkilökohtaisesti kivää. Joo, mulla on joskus ollut niin kuin vedetty vietari vähän liian tiukalle. En sano, että se ei tule koskaan enää tapahtumaan, mutta epäilen, että ei tule tapahtumaan. Ja sitten varsinkin, jos on niin kuin perhe-elämää, niin sitten sun pitää pakostakin rytmittää elämää sitten sen perheen kanssa. Paitsi jos vihaa perhettä, niin sitten on ihan ok olla poissa kotoa. Niin, se on tietenkin. Mut niin, ehkä toki sillä tavallaan ymmärtää, että ei koko aikaista semmoista epäodotettua ole enemmänkin semmoisia tiettyjä kausia. Joo, et niin kuin joskus joutuu tekemään pitkää päivää. Tai että jos vaikka, sanotaan vaikka sulla asiakastoimitus, niin joudut tekemään siihen sitten duunia, että et sä saat sen ulos. Tai että jos on kassa loppu, niin sitten pitää riipiä rahaa kassaan jostakin. Epäonnistumisiakin joutuu kestämään, että niitä joo, on no, niitä aika paljon. Mut kenen tahansa elämässä, niin enemmän teillä on epäonnistumisia kuin onnistumisia. Että jos mä oon tehnyt se 50 sanotaan firmaa, niin niistä 3 ehkä onnistuu hyvin. Mm. 2 on nyt onnistunut erittäin hyvin. Kyllä mä tiedän, että prosentit niille lopuille ei ole, tai hyvin pienelle joukolle hyvät ja hyvin suurelle joukolle huonot. Tossakin on varmaan semmoinen, en tiedä onko se ennakkoluulo vai mikä se on, että ihan ikään kuin kaikki menisi olevina. Semmoinen, joka kuvittaa, että kaikki menee putkeen, niin se on idiootti, että se ei ymmärrä aiheesta mitään. Pääomasijoittajatkin, ne tietää, että vaikka ne tekee valtavat DD:t ja käytetään McKinleyä ja Payneä, minnekä teidän kallaiset nuoret miehet haluaa töihin. Jos ne on järkeviä, jos ne on ei, niin ne perustaa omaa firmaa. Niin, ei siinä tapauksessa. Niin, tehdään kaikki business DD:t ja noin. Niin, niistäkin jo tietty prosentti kuolee aivan täysin. Jos taisi olla Lifelinein Timo Ahopelta sanoi, että kolmannes on ollut täysin hutaja, niin ne on tuottanut 0. Eli sä sijoitat 10 firmaa, niin 3 sä et saa mitään takaisin. Et niin kuin kaikki, mikä sä sijoitat, sä oot menettänyt. Mm. Niistä, mistä tulee, niin se upside täytyy olla aika piru iso. Joo, mutta tässä onkin tämmöinen power law liittyy startup-sijoittamiseen, että 10 000 sijoituksesta alle 10 tuo 97% tuotosta. Että ruvetkaapa laskea siitä prosentteja, ei ole prosentteja, vaan promilleja rupeaa olemaan. Mm. Et mulla on nyt sattunut yksi aivan lankulle, aivan niin sanotusti kaunis hetki. Puhelinkoppi Framer oli todella hyvä exit, mutta on sitten muutama ihan ok. Mutta se, että sä saat niinku rahat 50 tai 100 kertaisesti, niin jos sä saat sen kerran, niin hyvin todennäköisesti jää siihen yhteen kertaan. Että jos käytännössä kukaan ei tee sille, että mä sijoitan 10 ja kaikista tulee 100 kertaisesti rahat, vaan todennäköisesti 9 niistä ei tuota juuri mitään ja 1 tuottaa vaikka 20 kertaa. Sitten se on 2x. Mikä siinä muuten on sitten, jos miettii, että eka olit yrittäjänä ja exit tuli sieltä ja varmaan niinku rahaa oli se, sillä, ettei niinku välttämättä niin sanotusti tarvitse tehdä töitä. Sitten niinku vetää itsensä tollaan, että menee vielä riskisempää juttuun mukaan. Huone vika. Sekä se on. Eikö löydä mitään muuta syytä sille, jos niinku kaivaudut tuonne sun pääkupaa sisälle ja mietiskelet sitä. Voihan mä sanoa, että tämmöinen jaloa juttu on, että mä oon sanonut joskus, että tai sanoin silloin, kun myin omaa firmaa, että kyllä tästä Suomen startupitkin tulee saamaan oma osansa. Joo. On ne saanut ja vähän päällekin. Mutta siis, että kyllä mä osittain uskon siihen, että giving back to community -tyyppinen. Että niin kuin sä oot saanut jotain, niin sä haluat antaa jotain. Sitten mä käytän paria juristia niin kuin vähän niin kuin erinäisiin asioihin enemmän, niin toinen heistä sanoi, että Kim, se jolla paljon on, siltä paljon odotetaan. Olen yrittänyt elää sen mukaisesti. Siltä se vaikuttaa. Hallita kovia odotuksia. Unelmat on pettymysten kivijalkaa. No kyllä niin se on. Se on Puolangalta. Joo, niin voin kuvitellakin. Joo, heillä on semmoinen seinäkalenteri, jossa on vekalla sivulla. Unelmat on pettymysten kivijalka. Joo. Se on hieno kiteytys. Miten veikkaat, tai miltä susta tuntuu, niin kuin, jos miettii ylipäänsä tuota ja tämmöistä niin kuin yrittäjyyden ympärille ehkä nykyään, tai varmaan ollut aiemminkin, niin semmoista glamorisointia, hienoa, ja sitten varmasti nuorempia haluaa enemmän yrittäjäksi, niin
mistä veikkaat, tai koetko, että se on kasvanut, jos vertaa niihin 2000-luvun alkuun? Numeroilla. No, kerrohan. 2000-luvun alussa 19-24-vuotiaista 1%. 1%, 100 halusi yrittäjäksi. Vuoteen 2015 se oli kasvanut 20-kertaiseksi. Ja onkohan nyt korkea luku, olisiko ollut 24%. Eli on tullut aivan valtava yrittäjyysbuumi, koska on ollut sitä saatanan pöhinää, ollut hypeä, mikä on yksi asia. Toinen on se, että on myös, että kun asenneilmasto yrittämistä kohtaan on parantunut huomattavasti. Ja minä kun kirjoitan harrastukseksi tietokirjoja, ja ei niitä voi muuta kuin harrastuksena pitää, koska ei niistä makseta mitään. Että jos laskee tuntipalkkaa, niin se on 4 euroa noin pyöreästi, että myyt muutaman 1000 kirjaa ja kirjoitat sitä 500 tuntia. Semmoista kirjaa kuin Väärää yrittämistä on muuten allekirjoittaneen parempaa tuotantoa. On myös huonompaa tuotantoa. Joo, mekin ollaan tehty molemmat sen. Kyllä. Siinä vaan niin selvitin, että Suomen Kuvalehti on ainoana tehnyt tämmöistä pitkän aikasarjan tutkimusta ammattien arvostuksesta. Olisikohan vuodesta 67. Mm. 67 ei ollut yrittäjä esimerkiksi olemassa tässä terminä, ei tässä lähimaillakaan. 90-luvun alussa oli semmoinen kuin liikkeenharjoittaja. Liikkeenharjoittaja. Joo, se oli lähin termi, mikä oli yrittämistä. Ja tänä päivänä on siis yhä yrittäjä. Yrittäjät kuuluu tässä vajaan 400 ammattinimikkeen listassa parhaaseen 10%. Ja ajatelkaa, että vielä 90-luvun alussa ei edes ollut yrittäjäsanaa niin kuin, tai siinä ammattilistauksessa. Et se oli se siis mielenkiinnon tai kiinnostuksen mukaan? Ei vain, että arvostuksen mukaan. Arvostuksen mukaan, joo. Joo, se oli jonkun fysioterapeutin ja terveydenhoitajan välissä, näin niin kuin karikoidusti. Fysioterapeutti on toinen. Ja se osoittaa, että miten paljon yrittämistä arvostetaan tänä päivänä. Et kun sitä ei ole joskus aikoinaan arvostettu, niin eipä se ole hakeuduttukaan. Ja se on niin kuin yksi syy. Ja sitten on tietysti tämmöiset niin kuin loistavat esimerkit yrittämisen onnistumisessa. Eli siellä on meillä esimerkiksi Ilkka Paanasta, Miki Kuusta vastaavia henkilöitä, jotka on niin kuin tehnyt yrittämisen eteen paljon töitä, onnistunut ja sitten he on ollut siellä tulolistauksissa esimerkiksi niin kuin kärkipäässä. Mutta se haaste oikeastaan musta liittyy siihen, että turhan moni on tänä pöhinä aikana tullut yrittäjäksi vain rahan vuoksi. Hmm. Et se on niin kuin Antti Tuisku, että terapeutiksi vai? Verkkaa, että saisi fyrkkaa. Niin se ei kanna pitkälle. Et niin kuin se, että sä yrität yrittämistä vaan rahan vuoksi, niin sä tuut epäonnistumaan. Ja mulla ei ole yhtään omaa ajatusta, mä aina toistelle muiden ajatuksia ominani, jätän lähdeviitteet kertomatta. Ihan hiljattain on niin muutamasta lähteestä lukenut, esimerkiksi niin Warren Buffett ja muut, niin sanoo, että mikä on neljä sanaa onnistumiseen, tai siis menestykseen, että do what you love. Että jos rupeat yrittämään semmoisessa asiassa, mitä sä oikeasti rakastat ja pidät, niin todennäköisyys sille, että sä onnistut, on paljon suurempi. Kun et sä rupeat kirjanpitoyrittäjäksi ja se on vittu numerot, ei voi kiinnostaa vähempää, enkä mä tiedä mikä on debit ja kredit, mutta mä haluan perustaa tilitoimistoketjun, jonka mä voin myyä akkantorille ja tähän fyrkkaan. Et tuu onnistumaan. Pystyy olla pelissä paljon pitempään. Eli on hyvä juttu, että siis arvostus on noussut, mutta sitten se on varjopuoli on siinä just se, että on niin paljon tyyppejä, jotka lähtee sitten siihen sen niinku rahan tai sitten sen vapauden, mistä puhuttiin aiemmin. Niin no, vapauskin takia voi olla siis. Mä oon tehnyt semmoisen nelikentän itse, ihan itse askart, eli tiedättekö, että laitetaan niinku X- ja Y-akselistoon, niin oikeassa yläkulmassa on tähtiyrittäjät, eli se on taloudellisesti kannattavaa ja heillä on yrittämisen vapaus, eli he nauttii. Vasemmassa alakulmassa on semmoiset, jotka kärsii sitä yrittämistä eikä tee rahaa, ne on vääriä yrittäjiä. Niitä ei pitäisi olla yrittämässä ollenkaan. Sitten on niitä, jotka nauttii siitä, mutta se ei tee rahaa, niin se on elämäntapa yrittäjät.
esimerkiksi käsityöammateissa on ihmisiä, että he saa just bare minimum, että ne just elää sillä, mutta ne nauttii sitä tekemisestä. Eikä sillä ole tarkoituskaan, että niin kuin osataan Kivilinna Helsingin Kuusisaaresta, vaan että he tulee toimeen, he saa niin kuin ruokaa vähän pöytään ja saa niin kuin elämän pyörimään. Mutta minusta niin kuin surkeampia on sitten nämä, niin kuin, mä kutsun, niin kuin, että rahaa tulee, mutta ei nautita, ei ole vapautta ollenkaan. Ne on yrittäjänarkomaanit. Et ne painaa niin kuin silmät lumitykkeinä, mutta ne ei ikinä pääse nauttimaan siitä niin kuin työnsä tuloksista. Että sä oot niin kuin addiktoitunut siihen. Et me puhuttiin enemmän työnarkomaanista, mutta sanoin, että se yrittäjänarkomaani. Tuosta semmoinen tuli mieleen, tuosta kun sanoit, että on positiivisia esimerkkejä ollut nyt, niin tuli vaan semmoinen mieleen, että silläkin on varmaan vaikutus, että 20 vuotta sitten niin oli ehkä vähän negatiivisempia esimerkkejä. Joo, se niin kuin vuosituhannen vaihteen internetkupla, niin ei ollut hirmu terve. Ja kun katsoo niitä firmoja, mitä sieltä on perustettu, niin ei ihan hirveästi ole enää olemassa. Se on F-Secure ja pari muuta, mutta loput on hävinnyt. Et otettiin tuulipuku kansalta rahat pois, mutta sitten häipästiin paikalta. Kyllä. Sitten yksi mielenkiintoinen kuunteli, olisitko ollut FutuCastissa perään. Kerroit tämmöisen mielenkiintoisen fakta, että laskusuhdanteessa, tai mä en muista, oliko tämä FutuCastissa, jossain podcastissa olit vieraana, mutta laskusuhdanteessa perustetaan enemmän yrityksiä kuin noususuhdanteessa. Joo, ja se johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että ne liikkuvaisimmat ja eläväisimmät solut, jotka ei saa työpaikkaa syystä tai toisessa, työmarkkina ei toimi, niin he yrittää sitten itse. Heillä työllistää itsensä. Et se on se syy ihan niin kuin faktisesti. Et niin kuin he ei halua jää, he tietää, että mä en saa duunia työttömänä työnhakijana, mutta yritänpä itse työllistää itseni. Ja sille nostan hattua. Mutta kun äsken sanoin tuosta, että vie kaiken, mutta ei tuota mitään, niin se voisi olla esimerkiksi, mä Outokummusta kotosi, joka on semmoinen lähes yhtä dynaaminen kuin Suonenjoki. Niin, jos sä oot niin kuin kivijalkakauppias Outokummussa, niin todennäköisesti sulla on aika pitkät päivät, eikä se tuota mitään. Se on niin kuin jaloa, että ihminen tekee niin, mutta mä sanoin, että ei kannata tehdä niin, että kannattaa mieluummin lakkauttaa se firma ja mennä jollekin toiselle duuniin. Siinä esimerkiksi paitsi jos voi... se intohimo ja se, mistä näytti, voihan se no, olla. Mutta ei, no sitten on sitten asteen ylempänä, niin sitten on semmoisia elämäntapayrittäjiä. Niin. Mutta elämäntapayrittäjä ja väärä yrittäjä väli on se, että toinen nauttii ja toinen ei nauti. Miten, kun sanoit, siellä oli se yksi kategoria, yrittäjän narkomaani, eikö ollut joo, yrittäjän narkomaani, että se firma tuottaa, mutta sä et pysty nauttimaan, sit se syö sulta kaiken muun elämän ympäri. Niin, että se tuottaa, mutta sä et periaatteessa nauti sitä. Niin, että se on niin kuin, että sulla ei mitään vapautta. Että sä oot niinku kiinni, sä oot niinku pallojalassa kiinni siinä yrittämisessä. Sulla on ollut kausia, kun sä oot tullut yrittäjän narkomaani niin kuin täysin? En mä siis, mä oon niin laiska, että ei musta saisi työnarkomaania. Laiskuus on varmaan, tai mitä oot mieltä, laiskuus, onko hyvä vai huono juttu, jos miettii joo, ihan yrittäjät? Joo, musta niinku parasta elämässä on maata sohvalla tekemättä mitään. Toiseksi parasta on maata se sohvalla tuijottaa puhelinta zombiena. Mutta ihminen vaan tarvitsee sitä ihan fysiologisesti, että sulle tulee downtimea. Ja siis mähän on no nykyisin vähemmän, mutta mä olin Twitterissä melko ärhäkkä keskustelija. Asia, josta on muutamiakin löyppejä taidettu vetää. Taisin nähdäkin muutama, joo. Joo, niin, mähän on poissa sosiaalista mediasta perjantai-illasta tiistai-iltapäivä. Plus sitten mä oon kaikki lomat pois, eli mä yli puolet vuodesta pois. Liittyykö tähän nyt se, mitä tänäkin iltana tapahtuu? Viinajuonti. Niin. En mä kyllä muista hirveästi kännissä twiittaileni, ettei se siitä johdu. Mä se on vaan se, että mä haluan sen... Jonkun vitsin mä näin, että olit kännissä laittanut jonkun vitsin, joku rahaa olit jakanut, miten se meni? Ei, kyllä me ihan selvinpäin tehdään. Sekä oli selvinpäin. Joo, kyllä. Rahaa ei kannata kännissä jakaa, se on hirmu huono. No miksi sitten perjantai-illasta tiistai-aamu? Mikä? No viikonloppuilla on kumminkin yleensä perheen kanssa, niin. Eikö? Mulla on 3 lasta. Niin ihan kaikkein parasta olisi, että mä niin tuijottaisin ruutua ja vähät välittäisin. Nyt se menee niin päin, että lapset tuijottaa ruutua ja vähät välittää minusta. Mutta lopputulos on sama. Interaktio jää hieman vähän vajavaiseksi.
Kyllä. Mutta siinä on kuitenkin 50% vielä jäljellä. Niin, siinä on 50% jäljellä. Tiedätkö, mikä on dipsomania? En kyllä tiedä. Dipsomania on puuskajuoppous. Puuskajuoppous. Eli vedetään putki, ränni. Vaikka kun te olette opiskelijana, teillä monesti, monen päivän vappu oli muuten tänä vuonna. Muistitte? No minä en, en kyllä opiskelijana sillä nyt tällä hetkellä on, niin ei ollut kyllä vappua tainnut olla ollenkaan. Oliko? Yksi päivä itse asiassa oli jo. No okei, okay, opiskelijana monipäiväisiä vappuja tuli vielä. Fuksi vuonna oli varmaan pisi. Niin silloin varmaan viimeisin silleen, kun oli oikeasti vielä opiskelijat. 7 päivää varmaan. 7 päivän ränni. En mä tiedä, oliko se ihan ränni, mutta niin kuin tapahtumia oli. No niin, eli me ei hirveästi alkoholia aatunkaan juo. Niin. Joo niin, se on hyvä. Mutta siis dipsomania on siis puuskajuoppa, eli vedetään ränni. Ja mä oon vähän niin sosiaalisemmin, me vedään niin ränni tiistai iltapäivästä perjantai iltapäivä. Sitten mä laitan korkin kiinni. Joo. Eli ei jää päälle kuitenkaan. Ei jää päälle. Ei olisi siis. Sit, mä kesällä esimerkiksi olin 5 viikkoa täysin ilman sosiaalista meniä. Okei, okay, niin, no oli siellä jotain. Joo, niin mä sekoitin jo. Mä ajattelin korkin kiinni sosiaalisen median kanssa. Mä ajattelin, nyt meni 5 viikkoa. Ei, alkoholi. Joo, meni jo kaksi juttua ristiä. No niin. Mutta se ränni jatkuu, mutta se tapa vaan vaihtuu sinne välissä. Joo, ehkä näinkin voisi asiaa ilmaista. Joo. Joo. Kyllä. Miten sitten tämmöinen niin kuin yrittäjyyden ja taiteen välinen suhde, niin eikö se ole vähän kuitenkin semmoista taidetta? Miten sä näet? Niin, Juisi Leskinen laulaa, että tehdään taidetta apurahan takia. Jotkut voi ehkä yrittää niin kuin, ihan vaan rahan takia. En mä oikein tiedä, siis no, käytännössähän taiteilijat on yrittäjiä. Että he voi saada jotain apurahoja tai niillä voi olla mesenaatteja, mutta nehän myy omaa työtään, omaa aikaansa. Että jos olet vaikka, sanotaan, maalaa tauluja, niin jos ei taulut mene kaupaksi, niin ei tule rahaakaan. Että siinä mielessä se analogia toimii, mutta en mä oikein tehdä muuten. No molemmissa tietysti pitää jollakin tavalla pystyä tekemään luovia ratkaisuja. Mä olin esimerkiksi aamulla kokouksessa, mietittiin, että no, rahat on taas kohta loppu, että milläs luovilla tavoilla tästä noustaa. Ja kyllä siinä saa kuule luova olla ja taiteilija, että pääsee niin kuin jonkunnäköisen lopputulokseen. Eli tietyllä tapaa on paljonkin sama. Joo, mutta siis esimerkiksi myynnistä, niin myynti on ihan niin kuin numeropeli. Myynti on metriikkaa, että se jauhat tietyllä tavalla ja toivot, että lopputulos tulee. Mm. It's a numbers game, kuten tiedätte. Näin se menee. On siinä, mä jopa ehkä pientä haastetta tuohon, kyllä tietynlaisessa myynnissä on siinä tietynlainen taide myös mukana. Että ei välttämättä... Myynti on siinä, prosessi. Miten taiteena, se on prosessi, mutta prosessi sisällä, taide, tai miten mä näen taiteen, niin taidehan on parhaimmillaan kuitenkin niin kuin, no, nyt mennään kyllä semmoiseen aiheeseen, mistä en tiedä. Eiköhän ajatella, onko teillä jotain oikeitakin kysymyksiä? Jos miettii myyntiä, sitä prosessia ylipäänsä, niin sen sisällähän voi olla taidetta. Ja kuitenkin, niin kuin, jos riippuu varmaan myös minkälaisesta niin myynnistä puhutaan, jos miettii vaikka... Hei päällikkö, onko liittymäasiat kunnossa? Niin, esimerkiksi, mutta kuitenkin, että niin kuin, jos miettii konsultoivaa myyntiä vaikka, joo, niin kyllähän siinä niin tietynmoinen... Mut se taide on keino parantaa niitä numeroita, mutta loppupeleissä ne aina perustuu niihin numeroihin. Niin. Aina ne perustuu. Että niin. Taideosa voi olla esimerkiksi, että sä kasvat klousaamisprosenttia tai jotakin... muuta. Mm. Mulle itse äsken soitti, siis ihan mielenkiintoista otin taas ulkomaalaisen huijarauspuhelun vastaan, koska niitä on kiva jutella perjantai-iltapäivänä. Microsoftilta? Ei ollut Microsoftilta, se oli jostakin Lontoosta, kyseli sijoitusasiaa. Sitten viimeinen kysymys oli, että mikä on sun lempi urheilulaji? Koska mä tiedän, että kun ne myy niitä tietoja eteenpäin, siis niillä oli kumminkin mun sähköpostiosoite tiedossa, joka ei ole hirmu vaikea löytää, jos osaa sivulle kim.fi, niin sieltä se löytyy. Mä tiedän, että sieltä joku yrittää mulle soittaa, niin se varmaan sanoo, että joo, että pelas muuten Phoenix Suns helvetin hyvin viime yönä. Satutko näkemään? Eli ne lähtee rakentamaan luottamusta jollakin yhteisellä niin kuin intressillä. Mm. Sinänsä hauska. Just mietin, että voisiko tuota itsekin käyttää jossain, että kysyy, että mikä sun alkoholi, lempialkoholi on. Esimerkiksi, no, onko tullut monopolia otettua viime aikoina?
Se tekoäly avulla varmasti saa jos jonkinnäköistä dataa, että mihinkä voisi tuommoistakin tehdä. Mutta miten tuosta myynnistä vielä, kun siihen päästiin, niin mikä on semmoinen kaikista isoin diili tai semmoinen kaikista semmoinen ikimuistoisin diili, mikä on tullut tehtyä? Joo, teet sinne, että yrityskauppoja on tehty, mutta ihan niin kuin loppuasiakkaana, niin tämän voi kertoa, koska firma ei enää ole. Planko-aikaan myytiin Sun Microsystemsille, joka teki tämmöisiä niin kuin keskuskonetyyppisiä tietokoneita, niin myytiin sitten heille tiedon hävitystä. Ja oletan, että se kumminkin se sopimus tuotti miljoonia, joka oli niin kuin semmoiselle pikkufirmalle siis. Se oli useampi 100 000 vuodessa. Sitten se oli semmoinen niin kuin hokistikillä nousi se laskutusmäärä. Niin se oli hieno, että me saatiin se tehtyä. Ja tiedätte, mikä on keskustalainen iltalypsy. Että kun sä oot saanut lihavan pokan ja sen kanssa sopimuksen, sit sä arvoit, että no mä vielä iltalypsän tähän pikkusen kuppiin lisää tavaraa. Ja hän on varmasti jo eläkkeellä. Cathy Norton oli se naisen nimi ja erittäin hyvin. En tiedä, miten ihmisten ulkonäköä kuvata, mutta hän oli tämmöinen tumma afroamerikkalainen. Ja sitten mä jostakin keksin, että tähän vielä tikisetään 20% jotain ylläpitoa maksua niin kuin lisää. Se oli aika iso sopimus siis meille, ehkä heille. Se käti katsomaan ja sanoi, että Kim, this is where the buck stops. Sitten se pöyhiä pyöritti minut niin sanotusti linkousohjelman läpi, että miten ei tehdä bisnestä. Ja sitten ei laitettu 20% iltalypsyä päälle. Mutta se jäi hyvin mieleen, ne sanat, kun se katsoi. Se oli vähän ehkä viha, ehkä ei voi sanoa, että emotionaalisesti vihainen, mutta niin kuin bisnesmielessä vihainen. Kim, this is where the buck stops. Ja siinä niin kuin hanskakäsi heilahti ja meikäläisen laukaus kyllä jäi siihen. Ei mennyt läpi, ei mennyt läpi maaliin se. Sitten sillä maalivähin maidella hakattiin minut vielä tajuttomaan. Se on kyllä aina paha. Viikko kahinnut sinne. Aika hyvä tarina. Miten tuollaisissa ehkä isommissa diileissä, niin mitenkä sulla on mennyt ne myyntiprosessit? Kiinnostaa niistä kuulla. Esimerkiksi kun katsoin, että ilmeisesti NASA ja tämän tyyppiset toimijatkin on ollut asiakkaana, niin joo, miten semmoisten kanssa ne myyntiprosessit? Joo, nehän on sitten hirveän pitkälti paper trail, että sä joudut niin kuin vakuuttelemaan asioita ja suflataan papereita, mutta niin kuin esimerkiksi tiedon hävityksessä oli silleen, että sitten pitää saada ensikontakti, pitää saada asiakas koe käyttämään, eli pilotti tekemään tai trialli, ja sitten se pääsee niin kuin myymään. Mutta siis isoissa diileissä on se, että sä voitat ne 3 kertaa. Yksi, silloin kun asiakas sanoo, että hei, mä otan sut, mikä on hieno homma, mutta sä et tajua, että sä oot korporaation vastassa, niin siitä kun sä sanoit, että mä otan tämän tai ostan tämän, että sä oot paperit kirjoitettu, niin voi mennä 3 kuukautta tai 1,5 vuotta, ja ne tekee sun elämästä yhtä saatanaa. Lakimiehet ja muut. Ja hirveästi suflataan papereita ja tehdään drafteja. Ja sitten joku päivä sä saat sitten se nime ja otat pari tuutinkia sen takia, että nyt ollaan maalissa tiimin kanssa. Se ei vielä tarkoita mitään, kun sä et saa niitä rahaa, kun ei ne suostu maksamaan. Että sä voitat sen silloin, kun sä sanoit, että mä otan, sitten sä voitat, kun sä saat paperit, ja sitten sä voitat, kun ne lopultakin maksaa. Ja niillä on keinot, että miksi ne ei maksaa. Joo, nyt on jossakin approval-prosessissa joku juttu ja noin. Osa tekee ihan tarkoituksella. Ne käyttää pieniä firmoja pankkeina. Ei ne olisi niin suuria firmoja, jos ne ei olisi niinku tallonnut muiden varpaita matkan varrella. Että varokaa isoja diilejä. Eilen just kuuntelin, yhdestä Jenkkipodista kuuntelin, että niinku kaikki tuolla niinku tosi ylhäällä niin sanotusti Forbesin top 5, että se on kunnon sotaa, jos sinne haluaa. Että siellä on aika niinku tunteet poissa pelistä, että se on. Joo, kyllä siellä yleensä tunteitakin on. Siis, että sitten siellä niinku riehutaan ihan samalla ja huudetaan vittu saatanaa. Tiedän siis. Mutta siis sillä niinku, että se on aika raakaa peliä tavallaan sinne ylöskivut. On se, kyllä siinä pitää olla terävät kulmat, kyynärpäät, mutta sitten me ollaan tässä hyvä tämmöinen, tein anekdootit, mä oon lukenut jostakin bisneslehdestä. Aikoinaan IBM:n toimari oli semmoinen kuin Pelmi Saano, taisi olla hänen nimi, semmoinen iso kaveri, oliko se jenkkifutaaja.
Ja tuota, häntä haastateltiin, ja se oli semmoinen henkilöhaastattelu, se oli hyvin tehty, niin kuin laadukkaat jenkkijulkaisut, niin se tulee todella hyvää tavaraa. Ja sitten se oli perjantai-iltana, ilta oli aika myöhä, sitten se haastattelija, Sam Palmi sanoi, että joo, että hän nyt joutuu poistumaan, että kun ne myi sitten IBM, mä myin isoa rautaa ja softaa Manhattanilla pankeille. Niin, että hän on mennessä jonkun suurasiakas vastaavan kanssa, jonkun suurimman asiakkaan kanssa illalliselle, ja hän sanoi kuolemattomat sanat siihen loppuun mun mielestä. I have to sing for my supper. Että kyllä siinä niin kuin ylijohtokin joutuu tekemään duunia, että niitä klousataan niitä keissejä. Joo. Miten jos tästä nyt, että joskus päästään kotiakin, niin mietitään tulevaisuudesta vähän sen, niin miten ylipäänsä, niin kun ollaan puhuttu vähän tuosta yrittäjien mielikuvasta glamorisoinnista, niin miten näet niin kuin tämän jatkuvan tulevaisuudessa seuraavan kahden vuoden? Nythän on mennessä normalisoitumisen kausi. Että niin kuin, kun keskuspankit tuuppas rahaa aivan valtavat määrät markkinoille ja sitten sillä ei ollut minkäännäköistä korkoa, niin tehtiin vähän tyhmiä sijoituksia, laitettiin rahaa, niin kuin, ja se oli kautta linjan, isommista firmoista pienempiin firmoihin, että se, niin kuin se holtittoman rahan kauden aikana, niin ehkä tehtiin semmoisia niin liikkeelle lähtöjä ja firmoja, joita ei edes kannata normaaliolossa jos tehty. Olisi tehty paremmin laskentaa ja sanottu, että hei, jos meillä on 5% korkotaso, kun yleensä ne rahoitetaan monesti firmoja lähdet, niin kuin, että on niin kuin vierasta pääomaa ja omaa pääomaa, että sulla on niin osakkeenomistaja ja sitten sulla on niin lainaraha, niin ei olisi tehty, jos rahalla olisi ollut joku hinta. Niin mä tykkään tästä nykyhetkestä, niin kuin, en kylläkään niin kuin startup-sijoittajana, koska mun firmojen valuaatiot on pudonnut, mutta se, että taas niin kuin uusiin, johon lähdetään, niin ne valuaatiot on tullut vähän alaspäin. Mä luulen, että nyt ollaan niin normaalikaudella siinä mielessä, tai niin normaalimpaan suuntaan menossa, että tuossa välillä oli jo nämä SaaS-firmat, eli ohjelmistofirmoja, niin mediaani exit-arvo oli 14 kertaa vuosiliikevaihto. Ja muistan ajan, jolloin 14 kertaa liikevoitto oli aivan unheard of, että ei semmoista voi olla, että se on aivan järjetön. Nyt katson viimeistä Nordhavenin raporttia, joka tuli, niin Nordics Only, eli Pohjoismaissa toimivien softafirmojen exit-arvo 3.3. Että 10x on niin häippässyt siitä päältä. Aika nopsaa vielä. Joo, ja se tarkoittaa, että kun firmoilla ei ole sitä niin kuin löysää rahaa, niin ne myös joutuu vähän miettimään, että mitä ne rekrytoi ja miten paljon ne käyttää rahaa markkinointiin. Käytännössä niin kuin tämmöinen performance marketing, eli tehdään Google, Meta vastaavia, niin sitten niin joudut oikeasti miettimään, että mihin voi laittaa rahaa ja mihin ei. Että mä toivon, että nyt on vähän normalisoitus. Ja sitten kun nämä mun startupit 5 vuoden päästä on siinä niin sanotusti viljanniitto, tai sanotaanko näin, niin kuin kukkimaan. Niin, vai? Tai ne on ehkä ne on siinä niin kuin harvennusiässä. Niin sadonkorjuuiässä. Sadonkorjuu oli se sana. Sadonkorjuuiässä, niin mä toivon, että sitten ollaan taas tällä hullulla kaudella. Ja sitten mä voin jäädä eläkkeelle. 14 kertaa. Good for them, ketkä on silloin niin. Takia. Jossakin sanoit just, että en muista kyllä missä tämä oli, mutta kuulin, että niin nyt tavallaan täytyy yrittää, että ei voi enää olla pankkiiri, niin kuin tuossa startup-maailmassakin, niin startup-founderit. Joo, musta tämä on niin kuin asiakasriku, jonka kanssa teet töitä, niin se sanoo hyvin, että yrittäminen on tullut takaisin yrittämiseen. Joo. Että kun niin moni founderi oli enemmän pankkiiri, ne vaan, että hei mä nostan seuraavan kerran, Nyt ne ei kuule mieti seuraavan kerroksen nostamista, vaan ne miettii, että millä helvetin mä pääsen break-eveniin, millä tavalla mä oikeasti kasvantan sitä firmaa muulla kuin pumppaamalla valtavasti rahaa. Käytännössä se on ollut niin kuin verkkomarkkinointi. Ja itse asiassa Metalta taisi tulla taas ihan poskettoman hyvä tulos. Ja se tietysti, kun mennään koko ajan, niin kuin, tulokset on aina vähän myöhässä, niin on ollut vielä sen korkean aallon loppuja. Että on, niin kuin, jengi on paljon tuhlannut rahaa siellä. Mutta joo, kyllä tämä yrittäminen on tullut yrittämiseen, se on hieno tunne. Miten paljon semmoisia pankkiireja on niin sanotusti sun näkemyksen mukaan ollut? Et sehän on kuitenkin semmoista virtuaalista rahaa, että jos nostetaan rahoituskierros ja sen jälkeen toinen ja sitten siinä välissä on ikään kuin valuaatio kasvanut, niin... On mullakin portfoliossa semmoisia firmoja. Ja mä en ollut ihan varma silloin, kun se tapahtui. Totta kai mä olin siinä mukana ja pro-raatta suhteessa yritin aina sijoittaa, mutta sitten ne rupesi olla osa jo sen verran isompia, että ei mun... Niin sanotaan, että mun
yritän pitää sen tiketin ylärajan siellä 500 kilossa. Että jos pro-raattana olisi pitänyt ruveta miljoonia, niin et sä rupea laittamaan miljoonia. Sitten sä et puolusta omistusta, vaan sä sijoitat vähemmän. Eli sä dilutoidut sitä nykyiseltä tasolta. Mutta musta on kiva, että ei tarvii enää, hei, me nostetaan kierros. Te ette kuule nosta kierrosta, vaan te mietitte ihan oikeasti liiketoimintaa. Että siirryt pankkiirissa toimitusjohtajaksi, että sä oot ollut joskus toimitusjohtaja, kun sä sait firman tiettyyn pisteeseen. Back to basics, niin sanotusti. Back to basics, se on ihana asia. Kyllä, kyllä. Miten sitten sun? Et sanoit tossa jo, että 5 vuotta, niin sadon korjuu, toivottavasti sitten ollaan taas tota hullus ajoissa niin sanotusti, ja sitten voisi jäädä eläkkeelle, mutta onko tosiaan näin, että miltä näyttää sun oma asia? Varmaan voin jäädä aikaisemmin eläkkeelle. mä oon sanonut, että mä jäisin 10 vuoden päästä 60-vuotiaana eläkkeelle. Mun puoliso nauraa lähinnä, että no et varmasti jää. Mutta hei, mitä katsoa. Mitä veikkaat, niin jos ihan tunneperäisesti nyt mietit niin seuraavaa 10 vuotta, niin luuletko tosissaan, että jäät vielä eläkkeelle vai? Mikä on semmoinen endgame vai? Eletäänkö nyt semmoista endgame? Niin, tässä on Einstein sanoi, että suurinta hulluutta on se, että toistaa samaa asiaa ja toivoo eri lopputulosta. Niin en mene sanomaan sitä, että olen lopettanut startupin. Muistakaa, että mä oon nyt niin kuin ihan viime viikkoinakin mennyt firmoihin mukaan, jotka on 10 vuoden kaaria varmasti tulee sieltä. Siis puolet menee konkurssiin tai jotain, mutta on niitä, joissa ollaan niin kuin 10 vuotta tavalla tai toisella mukana. Jos mä teen 60-vuotiaana niitä, niin ne tarkoittaa, että mä oon vielä 70-vuotiaana mukana. Ja mä olin Fibanissa, joka on Suomen enkelisijoitusyhdistys, ja mä olin siellä itse tällä hetkellä puheenjohtajana, niin oli viime tilaisuudessa, siinä oli sitten yksi kollega, ja hän on jotakin 60 ja 70 välillä. Ja sanoi, että hänkin on miettinyt, kun näistä monesti menee 10 vuotta, pitäisi lopettaa tämä lisäsijoittaminen. Niin vaan tein taas tälläkin viikolla sijoituksen. Se on luonnevika. Niin, siinä tullaan, niin kuin kaikessa tullaan tähän, että se on luonnevika. Aatu, otetaanko me random kuvasta pari kysymystä, vaikka tämä on aika... Mikä random? Meillä on ollut tämmöinen random kuva aina, mutta jotenkin tuntuu, että tämä on ollut kyllä semmoista randomia tähänkin asti, että ei se välttämättä hirveästi eroa. Mutta otetaan sieltä, siellä on muutama ihan hyvä ja muutama kuulijakysymyskin varmasti mahtuu. Oliko sulla Eetu itse? Eli että kuulijakysymykset keksitte itse jollakin toisella nimellä. Joo, kyllä. Juuri näin. Eli eikä edes kerrota nimiä. Ei, saattaa niin välillä jopa olla oikealta niin, kuulijalta. Niin kuin, että Arto, nimi muutettu. Eikä kerrota edes nimiä, niin kato, ei tiedä. No niin. Mutta oli meille huimat 2 kysymystä ainakin tullut tuolta Instagramin puolelta. Niin. Tyttöystävät kysyn. Niin oli. No niitä ei edes kiinnosta. Totta. Harvoin kiinnostaa. Mikäs tämä oli, tämä startup-yritysten nopeat rekryt ja irtisanomiset? Kannattaako aina palkata lisää porukkaa, oli joku kysynyt IG:ssä. Ei kannata. Siis tämä on se juttu, että tämmöinen niinku etupeltoon skaalaaminen niin oli nyt löysän rahan kaudella, niinku, että firmat skaalas etukäteen, niinku kasvatettiin kaikkea. Ne epäonnistui. Ne on joka kerta epäonnistunut. Itse asiassa tänä aamuna olin hallituksen kokouksessa, jossa mä sanoin, että mä olen ollut 26 vuotta yrittäjänä. Ja nyt mä vihdoinkin uskon, että älä skaalaa liinaa nopeasti. Että mieluummin pikkusen, vähän sille, että pikkusen lentokone natisee liitoksessa, sitten lisätään niin kuin työvoimaa. Eikä sille, että tilataan 380, jos on 3 ihmistä. Että on niitä omassakin portfoliossa firmoja, joilla on Helsingin keskustassa helvetin isoja toimistoja, mutta ei ole porukkaa. Skaalattiin vähän etupeltoon. Tuo liittyy ehkä siihen, mistä puhuttiin äsken, että sekin varmaan jossain kohtaa on ollut semmoinen ikään kuin status, että paljonko on työntekijöitä, ja nyt on kasvettu vaikka X määrästä työntekijöitä nyt tähän Y määrään työntekijöitä. Toki on varmaan se. On, ja mä vierastan sitä, että Kouvolalla, kun Timo Nisula sanoo hyvin, että ei firmat työllistää, niihin työllistyy. Että ei firman perusidea työllistää. Ainut on, jonka firma, minkä perusidea tai liikeidea on työllistää, on siis vuokratyöfirmat, nehän työllistää. Muissa ne ihmiset työllistyy sitä mukaan, kun tulee töitä ja rahaa. Kyllä, hyvin sanottu. Miten siinä toinen Instagramista tullut kysymys, niin suuri moka yrittäjyysajoilta? No mä sanoin, että se sarja epäonnistumisen suurin moka on, että jotakin ihmisiä epäasiallisesti kohdellut matkan varrella. Se on tietysti niin kuin suuri moka. Mutta en mä näitä taloudellisia mokia, niin kuin, en mä niitä voi niin kuin laittaa jonoon.
Ehkä suurin moka on se, että ei kannata salolaiselle vesijuokselle antaa 500, kun sä joudut siitä sitten kuulusteltavaksi lahjonnan antamisesta ja kunnallispolitiikkaan sekaantumisesta. Sen voi sun ehkä jättää väliin. No, tämä oli itse asiassa yksi kysymys, tämä Salon case, että miten sen niin kuin päättyy? Eli siis joudut kuulusteltavaksi ja mitä joo, kaikkea sinne tapahtuu? Joo, rikosta, mutta syyttäjä teki syyttämättä jättämispäätöksen. Mie on perusrehellinen hemmo. Ainakin omasta mielestä. Ja syyttäjän mielestä. Me olemme syyttäjän kanssa hyviä golfkavereita, olemme samaa mieltä, että rehellinen se on. Kyllä. Mitä katsot eniten elämässäsi? No, tämä varmaan... No, itse asiassa elämässä ei kannata katua. Olisi ehkä jonkun parisuhteen voinut esimerkiksi jättää väliin. Väliin. Mutta jos ihan niin kuin miettii niin kuin fyysisesti, mitä mä kadun elämästä, niin mulla oli pitkään akillesjänne tulehduksia. Ja osittain painohallinta niin kuin ollut sidoksissa juoksemiseen. En ollut hyvä, mutta innokas joskus juoksentelija ja suunnistaja tai suunnistelija itse asiassa tässä tapauksessa. 21 Jukolan jälkeen voi sanoa, että on suunnistelija. Niin, se oli kipeä, ja sitten se aina tulehtui, ja sitten ihmiset vittuille, että taas olet lihonnut, ja miksi et tee tuolle mitä. Sitten lopulta menin, ja sitten sain kaikkia jumppaohjeita, ja kävin fyssarille noin. Lopulta sitten menin lääkäriin, tai siis ortopedi, RUK-kaveri sanoi, että hän ei jaksa kuunnella natinaa, että hän on kirjoittanut sille magneettiin. Mulla oli Haaglundin kantapää, eli kantaluu oli kasvanut liian suureksi, eli se paino akillesjännettä. Sitten kun se leikattiin, mulla ei ollut mitään ongelmaa sen jälkeen, ei minkäänlaista. Ja painokin pysynyt kruissa. No se jäi sille tasolle, mihin se oli hilautunut, mutta ei enää noussut. Niin, kyllä mä kadun sitä, että olisi kannattanut niin kuin ihan asiallisesti käydä lääkärissä ja tutkituttaa itsensä. Ja sen suomalaisille miehille sanon tämmöisen viisaan loppukaneet, että jos vähän epäilyttää, että olisikohan tässä jotain vikaa, niin kannattaa käydä siellä hyvissä ajoin, että sitten perikunnan ei tarvitse sitten siinä arkun äärellä sanoa, että kyllä se ruumiavauksessa selvisi, sitä hyvin olisi ollut hoidettavissa, mutta eipä saatana mennyt sinne. Kyllä, hyvin sanottu. Kuulijakysymys on tämäkin, että miksi et sijoita AI, VR ja AR-teknologioihin? Koska niissä on hype. Siis kaikki on nyt AI:tä. Oletteko huomannut? Joo, kyllä. AI siellä, AI täällä, AI on kaapin päällä. Siis että sitä on joka paikassa. Kaikki, joka ei edes ole niin AI-liittyy. Joo, niin ja se, AI. Ja se on, niin kuin, se on ihan niin kuin pullahtanut ihan älyttömäksi. Ja sitten kun joku pullahtaa älyttömäksi, niin valuaatit pullahtaa älyttömäksi. Siihen tulee sitä hypeä ja pöhinä, ja sitten sä et tiedä, mikä on totta ja mikä ei. Mutta olen menossa syömään ensi viikolla yhden Suomen kovimmista tekoälymiehistä, jota teidän pitäisi ehdottomasti ottaa tänne. Hän ei ole ikinä esiintynyt mun mielestä missään julkisuudessa. Perustanut muun muassa Zen Roboticsin ja tuon Curious AI:n. Ja myi yrityksessä Applelle, Harri Valpola. Ehdottomasti. Ottakaapa hänet. Hän kertoo teille varmaan enemmän AI:sta, kun te pystyisitte YouTubesta katsomalla. Lyhyen sanon AI:sta. Hän on oikeasti hyvä siinä. Joo. Yeah. Mikä tiedätkö sä, Henri? Harri Valpola. Joo, Harri Valpola. Mutta jos kirjoittaa Zen Robotics ja perusteet, niin sieltä löytyy. Kyllä. Tuohon AI-juttuun, niin siihen ehkä suuri ongelma liittyy siihen, että se myydään ikään kuin sillä AI-kulmalla, eikä sillä, että se parantaa jotakin tiettyä ongelmaa. Ja mä luulen, että valtaosa näistä AI-hommista, jotka väitetään ottaa automaattisia, niin kuin ChatGPT ja muu, niin on varmaan pitkälti kuratoituja, eli 20 000 kenialaista on itse asiassa niitä vastauksia kuratoinut siellä, että aika moneen juttuun saattaa löytyä niin kuin itse asiassa ei AI:n tekevä, vaan ihmisen kuratoima vastaus. Tämä on mun hypoteesi. Mielenkiintoista. Tuossa sanoi hyvää TikTok-klipin, mutta tuli vaan mieleen tuossa, kun sanoit, että joo. Mikä on parasta ja paskinta siinä, että on varakas? Parasta on se mahdollisuuksien variaatio. Eli sulla on mahdollisuus tehdä hyvin paljon asioita. Sanotaan vaikka lähdet lomailemaan. Niin, mä voin katsoa maapallota oikeastaan minkä paikan tahansa. Ja mä voin mennä sinne. Ja olla siellä.
Ja sitten se, että hyvä asiahan rahassa on myös, että ei tarvitse riidellä rahasta. Mm. Kun sitä on riittävästi, niin ei sun tarvitse... Niin kuin, rahaa ratkaisee rahaongelmia. Rahaa ratkaisee rahaongelmia. Mä en ole vielä keksinyt tästä huonoja puolia. Ainut on se, että joutuu ramppaamaan erinäköisissä podcasteissa. Ja sitten saa puheluita kaiken näköisiltä keksijöiltä, iloisilta yrittäjiltä, muilta rahanmankujilta. Ja mulla on siis julkiset yhteistiedot kaikille tiedoksi, että älkää saatana soittako. Soitatte kumminkin. Niin, siitä voi olla niin kuin joskus niin kuin pieniä haasteita, mutta ei ole, ei ihmisen kanssa, jos puhelin soi, niin ei se ole pakko vastata. Mm. Ja kyllä ne ennemmin tai myöhemmin lopettaa. Mutta kyllä se niin kuin raha mahdollistaa niin kuin paljon asioita. Vaan sillä tämä on hyväkin. Kyllä. 10 000 tunnin sääntö, eli käyttää 10 000 tuntia johonkin tietty juttu ja siinä tulee mestariksi, niin mikä on Kim Väisen 10 000 tuntia? Mihin se on käytetty? Tai missä lukekaa 10 000 tuntia kirjoja, niin olette varmasti älykkäämpiä. Ja nyt sanon, että lukekaa niitä, älkää kuunnelko sitä 1,5 kerran nopeudella äänikirjaa. Mutta siis eikö tämä 10 000 tuntia ole jo romutettu käsittääkseni? Mulla on semmoinen tuntu, että olen nähnyt artikkelin. Mutta se, että Jörn Donner sanoi aikana, että lukeminen ei mene koskaan hukkaan, niin jos lukee 10 000 tuntia vaikka jonkun aiheen tai oikeastaan mitä tahansa kirjallisuutta, niin voisi lukea ehkä Pulp Fiction, eli niinku tämmöinen niinku kertakäyttökirjallisuus, niin jos sä yhtään ajattelet lukemaan, niin kyllä se tulee parempi. Tai ainakin niin kuin tietoperältään, tietopohjalta parempi ihminen. Eli lukeminen. Lukeminen kannattaa aina. Ehkä toisiksi viimeisenä kysymyksenä täältä. Eikä nää saatana ikinä lopu. Random kuvasta, että joskus päästään siihen perjantain viettohonkin. Niin mikähän me otettaisiin tuolta? Mikä on kallein asia, mitä olet ostanut, jos sijoituksia ei lueta tähän? Et niin kuin joku juttu, minkä olet ostanut? Talo merenrannalta Kuusisaarista. Mikä oli myyntihinta? Mä sain hyvän diilin. Mutta kyllä se miljoonia maksaa. Joo. Hyvä homma. Otetaan viimeinen. Viimeinen kysymys. Pakko kysyä tuosta alkoholittomasta kossusta, kun kävi ilmi, että molemmat ollaan luettu se väärää yrittämistä kirjaa, ja siinä käytettiin tämä alkoholiton kossu esimerkkiä, ja jossain muussakin yhteyksessä on käytetty samaa esimerkkiä, niin onko joku oikeasti perustanut tämmöisen, tai kehittänyt tämmöisen kuin alkoholittoman kossu? Uskokaa, tämä älkääni Helsingin Distillery Company on ilmeisesti, tai lanseras, alkoholittoman akvaviitin. Ja oletteko joskus maistunut akvaviittia, miltä se maistuu? En ole itse asiassa. En varmaan. Se on ihan hirveä, että pääsääntöisesti aivan karmeita kuura. Se on siis tämmöinen siis niin kuin väkijuoma, jolla mun mielestä niin kuin ainoastaan yksi funktio, tulla humalaa. Se on pahan makusta, mutta sitä saa nousukänni. Ja nyt on tullut akvaviitti, jossa on se paha maku. Niin alkoholiton kossun korva on keksitty. Se mun esimerkki menee mönkään. Mutta pitäis katsoa, että vieläköhän sitä tehdään, koska en ennusta sille pitkää ikää markkinoille. Ehkä kuulijat ja katsojat ottaa yhden semmoisen takeawayn tästä episodista, niin varmaan se, että älkää rakentako alkoholinta kossua. Joo, on olemassa tuotteita ja palveluille, joille ei ole kysyntää. Et yleisin yrityksen lakkaamisen tai konkurssin menemisen syy on se, että palveluille tai tuotteille ei ole kysyntää. 42% kaatuu siihen. Kyllä. Siihen on ehkä hyvä lopettaa tällä. Siihen on varmaan aika lailla. Säppiin tämä jakso. Kiitos. Ei tulla viimeisiä sanoja. No ei muuta oikeastaan. Että ihan tämmöisenä perinteisenä lopetuksena, niin jos sulla on jotakin terveisiä nuoremmille tekijätyypeille, ehkä yrittäjäksi haluaville, niin jotain vimoisia sanoja ennenkin siihen vihtiin. Älkää ryhtykö. Unelmat on pettymisten kivijalka.
Mutta siis jos puhutaan oikeasti nuorista ihmisistä, jotka on niin kuin kouluissa, niin mä oon hyvin vähän käynyt peruskoulussa tai muualla. Mä aina sanon, että yhden asian, että älkää kiusatko ja ketään. Ja se pätee myös työelämään, että älkää kiusatko työkaveriakaan. Se on hyvä opetus ja siihen varmaan hyvä lopettaa. Se on terävä lopetus, siihen on hyvä lopettaa. Kiitos toki, Miiko, tulit tänne pakotettuna ja kiitos, että kuuntelit ja katselit, että laittakaa kanava seurantaa. Ja... muutkin kuin poikien äidit ja tyttöystävät. Kiitoksia. Kiitoksia ja kiitoksiakin. Kiitos. Morjes. Sepäs oli rock'n'rollia.